Sovi läheisesi tapaamisesta etukäteen hoitohenkilökunnan kanssa. Huomioithan, että vierailijoiden määrä on rajattu 2 henkeen kerrallaan ja vierailun kesto 20 minuuttiin. Odottele rauhassa ulkosalla, kunnes hoitaja avaa sille ove. Tervetuloa! Kiitos! Ovesta katsoen oikealla puolella löytyy vierailijoille tarkoitettu WC. Ennen vierailua pese kätesi perusteellisesti vedellä ja saippualla vähintään 20 sekunnin ajan, kuivaa ne sitten huolellisesti ja viimeistele puhdistus vielä käsihuuhteella. Hyvä käsihygienia on erittäin tärkeää erilaisten tartuntateiden katkaisussa. Ulko-ovesta katsoen vasemmalla puolella löydät opasteet, jotka ohjeistavat sinut vierailupaikalle Kurjenmäki-kodin juhlasaliin. Vierailuhuoneen kärrystä löydät käsidesiä sekä suojavisiirin, jonka on pidettävä päässä koko vierailun ajan. Muistathan säilyttää 2 metrin turvavälin läheeseesi koko vierailun ajan. Jos käytät mikrofonia, suojaa se valkoisella pussilla, joita löydät mikrofonin vierestä. Muistathan myös kytkeä virran päälle ja pois päältä vierailun päätteeksi. Tällöin myös suojapussi laitetaan roskiin. Kuuluuko mitä? Nyt kuuluu. Hyvää kuuluu. Kiva. Laita käytetty visiiri tai visiirit niille tarkoitettuun koriin, jotta hoitajat voivat desinfioida visiirin käytön jälkeen. Desinfioi vielä kätesi ennen lähtöä.